Meillä on tämä uudistuva AMIS, kokemuksia ammatillisen koulutuksen kehittämisestä. Ja Teija ja Tuija on siellä jo varmaan valmiina. Eli S-Radio on teidän taas seuraavan 15 minuuttia. Olkaa hyvä. Hei vaan, Salmisen Tuija Otaviasta ja terveisiä Mikkelistä. Ja täällä on toisena Räihän Teija Mikkelistä. Ja tosissaan kerrotaan tästä uudistuvasta amiksesta, niin kuin teistä kaikki varmaan on aika tietoisia ammatillista koulutusta. On reformi tässä myllertänyt tavalla ja toisella, ja meillä on täällä Etelä-Savossa sit ollut tämmöinen hanke, laajamittainen hanke, jossa sitten ammatillista koulutusta on kehitetty tämän reformin mukaisesti, ja työ jatkuu edelleen, eli ei vielä valmista olla, vaikka tässä kohta melkein puolitoista kaksi vuotta ollaan töitä tehty, mutta työ jatkuu edelleen, että niin kuin tiedetään, niin oppilaitosorganisaatiossa muutokset ei tapahdu hetkessä, vaan vaatii pitkäjänteistä työskentelyä. Tosissaan tuossa on meidän hankkeen taustoista hieman, eli tosissaan on täällä Etelä-Savon alueella toteutettava hanke, alkanut tuolla 2017 vuoden lopussa ja tämän vuoden loppuun asti pyöritetään hanketta. Ja toteuttajina on tosissaan toisen asteen oppilaitokset tästä Etelä-Savon alueelta, eli ammatillisia oppilaitoksia me Etelä-Savon ammattiopisto, ammattiopisto Sami Edu tuolta Savonlinnasta, Suomen nuoriso-opisto Mikkelistä, seurakuntaopisto ja ammattiopisto Spesia tuolta Pieksämäeltä ja sitten Mikkelin kaupungin liikelaitos Otavia, vanhana tuttuna Otavan opistona, niin sanotusti mukana myös on tuomassa sitten tätä verkkopedagogiikkanäkemystä meille tänne mukaan. Ja tosissaan EU-rahoitteinen hanke, jossa tuosta ESR-rahoituksesta ollaan sitten hankkeelle saatu toimintoja. Meitä on hankkeessa kai kokonaisuudessaan koko oppilaitosten tasolla ollut tuommoinen reilu 30 henkilöä tässä hankkeessa mukana. Toki ihmiset on erilaisilla panoksilla hankkeessa, että ei ole 30 100-prosenttista työntekijää, mutta jokaisessa organisaatiossa on sitten hanketyöntekijöitä, jotka sitten pyrkii viemään siellä omissa oppilaitoksissaan niitä toimintoja ja kehitystä eteenpäin, mutta sitten myös maakunnallisesti yhteistyössä. Tässä on sitten hankkeen tavoitteita, että niin kuin sanoin tuossa siitä, että hankkeen tavoitteet keskittyy hirmu paljon siihen ammatillisen koulutuksen reformiin ja sen mukanaan tuomiin muutoksiin, mutta kyllä meillä niin kuin on myös yhtenä tavoitteena se, että me pyrittäisiin tätä ammatillista koulutusta niin kuin kehittämään täällä Etelä-Savon maakunnassa niin kuin entistä laadukkaammaksi ja entistä enemmän työelämälähtöisemmäksi, että me koulutetaan osaajia sinne, mihin niihin on tarvetta ja tänne niin kuin on halukkuutta sitten tulla. Et niin kuin varmaan aika monilla alueilla niin on tätä muuttotappiota ja Etelä-Savo on niin sanotusti Suomen mittakaavalla ja oikeastaan Euroopan mittakaavalla ikääntyvä maakunta. Et me tarvitaan niitä nuoria ja osaajia tänne, niin entistä tärkeämpää on sitten koulutuksen puolella myös tehdä näitä kehittämistoimintoja sen mukaisesti, että saadaan entistä parhaimmaksi. Ja tietysti se, että ammatillisessa koulutuksessa on tämä erittäin laaja muutos tulossa, niin opettajat tarvitsevat sen oman ammattitaidonsa kehittämiseen sitä tukea ja niitä menetelmäohjausta siihen, että miten edetään ja minkälaisia esimerkiksi menetelmiä voidaan niin sanottuissa oppilaitosympäristössä käyttää tai sitten siinä, että opiskelija on siellä työelämässä, jolloin tarvitaan sitten sitä ohjausta. Miten se ohjaus tapahtuu sitten työpaikalla fyysisesti, että siellä on myös ohjaaja paikalla vai verkkovälityksellä, mitä kaikkea ne mahdollisuudet siinä voi olla. Ja meillä on tosissaan hankkeessa ollut 5 tällaista kehittämisteemaa. Nämä kehittämisteemat ei ole millään tavalla irrallaan toisistaan, että nämä menee limittäin ja lomittain, mutta sillä tavalla nostettu kokonaisuudet siellä, että siellä on tämä työelämässä tapahtuvan oppimisen kehittäminen, sitten opintojen jälkeinen työllistyminen ja jatko-opinnot, sitten on nämä verkko-opintojen suunnittelu ja toteutus, uusi pedagogiikka ja oppimisympäristöt ja sitten tämä erilaisten oppijoiden huomioiminen. Ja nyt meillä tässä hankkeessa erilaisista oppijoista puhutaan siis laajassa mittakaavassa, että ei tarvitse olla mitään niin sanottua fyysistä diagnoosia, jolla perusteella opiskelija oltaisiin luokiteltu erilaiseksi oppijaksi, vaan että siellä voi olla, että opiskelija tarvitsee enemmän tukea esimerkiksi siinä ohjaukseen liittyen ja siihen, että pystyy menemään työelämään sitten tekemään niitä opiskeluja ja niin edespäin. Eli vaikka jännittää uudet tilanteet, niin siihen pyritään löytämään sitten ratkaisuja, että millä tavalla niitä yhdessä hoidetaan ja saadaan opiskelija etenemään opinnoissaan, että niistä ei tule liiallinen kynnys sitten
sen opintojen edetessä. Me ollaan tehty hankkeessa tällaisia erilaisia prosessikaavioita, ja tässä nyt on yksi pedagoginen layoutti. Toi Tuija kertoo kohta sitten tuolta verkkopedagogiikan näkökulmasta ja kertoo sitten, että mistä näitä prosessikaavioita ynnä muita materiaaleja löytyy sitten. Mutta tämä, minkä takia otettiin tämä pedagoginen layoutti, niin on oikeastaan nyt se vähän havainnollistaminen sitä ammatillista koulutusta, että minkälaisena se nyt uutena, tai eihän sitä enää voi sanoa, että se niin uusi on. Ollaan tässä nyt jo menty kohta pari vuotta pyöritetty jo uudella sektorilla tätä, mutta että on tämä polku, millä tavalla niitä opintoja suoritetaan, ja me puhutaan tämmöisestä pedagogisesta layoutista. Eli ammatilliseen koulutukseenhan voidaan hakeutua niin sanotusti yhteishaun kautta, ja tuolta yhteishaun kauttahan pääsääntöisesti hakeutuu nämä peruskoulun päättäneet opiskelijat, eli siihen ei ole muutoksia juurikaan tullut. Mutta sitten on olemassa tämmöinen jatkuva haku, joka on periaatteessa kaikille avoin hakukanavamahdollisuus. Ja siellä voi hakea näihin avoinna oleviin koulutuksiin milloin vain. Pääsääntöisesti puhutaan siitä, että niitä voisi olla aina auki, mutta tietysti se on aina oppilaitoskohtaisesti katsottava myös resurssikysymys, että miten opiskelijoita pystytään ottamaan missäkin vaiheessa mukaan opintoihin ja miten ne saadaan sitten tietynlaisten ryhmien mukaan, vaikka ammatillisessa koulutuksessa ei enää hirveästi puhutakaan ryhmistä, vaan on joustavat opintopolut. Jokaiselle opiskelijoille tehdään tämmöinen henkilökohtaisen osaamisen kehittämissuunnitelma, me puhutaan lyhenteenä HOPSissa, jossa siis tunnistetaan ja tunnustetaan niitä aikaisempaa osaamista, on ne sitten se osaaminen hankittu koulun penkeillä tai työelämällä, ja pyritään kartoittamaan se, että mitä puuttuvaa osaamista hän tulee suorittamaan sitten koulun. Ja periaatteessa on nyt ammatillisessa koulutuksessa, niin voi suorittaa tutkintoja, mutta voi suorittaa myös tutkinnon osia. Eli sieltä voi tulla suorittamaan vaikka jonkun tietyn hitsauksen kokonaisuuden, vaan että tämä on sitä, mitä mä tarvitsen siellä omassa työtehtävässä. Ja tässä hoksaamisen yhteydessä sitten myös käydään läpi niitä, että minkälaisia urasuunnitelmia on. Opiskelija tekee itselleen CV:tä, tekee sitä hahmotelmaa siitä vähän, että mikä minusta tulisi isona. Katsotaan, minkälaisia ohjauksellisia tarpeita opiskelijalla on, mahdolliset erityistuen tarpeet. Ja tämä HOKSI ei ole sellainen, että kun se kerran on tehty siellä, kun opiskelija aloittaa, että sitä ei enää päivitettäisi ollenkaan, vaan se on idea, että sitä päivitetään koko ajan matkan varrella. Että voi olla esimerkiksi vaikka puolen vuoden väleinkin tsekataan se tilanne. Me tiedetään jokainen, että ne uusien asioiden oppiminen on erilaista ja kiinnostuksen kohteetkin muutetaan, niin sillä pystytään entistä enemmän sitten katsomaan sitä, että mihin suuntautumaan ja suuntaudutaan ja tehdään sitten niitä valintoja opintojen suhteen. No, tällä hetkellähän oppimisympäristöt, missä ammatillisessa koulutuksessa opiskellaan, niin on tietysti tämä oppilaitosympäristö, mutta sitten on tämä työpaikkaympäristö erittäin vahvana siellä mukana, jossa sitten sitä osaamista voidaan kerryttää koulutus- tai oppisopimuksella. Eli siellä pystytään tekemään erilaisissa suhteissa koulutus- ja oppisopimusta. Koulutussopimuksessaan opiskelija on ihan suhteessa oppilaitokseen, eli hän saa kaikki opintososiaaliset edut. Oppisopimuksessa hänelle maksetaan sitten palkkaa ja sitten on ne työsuhdeasiat niin kuin siellä normaalillakin työntekijällä. Mutta nyt näitä pystyy käyttämään niin kuin limittäin vaikka lukuvuoden aikana. Tiettyjä jaksoja on koulutussopimuksella, tiettyjä on oppisopimusjaksoja. Eli paljon joustavampaa ratkaisua. Ja oppisopimusta ei enää tarvitse tehdä välttämättä miksikään 8 vuodeksi, niin kuin oli jokunen vuosi sitten, vaan että se voidaan tehdä lyhyeksi aikaa, vaikka pariksi viikoksikin, jos se katsotaan tarpeelliseksi. Ja sitten tämä kolmas oppimisympäristö on tämä verkko-oppimisympäristö, mitä erittäin paljon tuodaan tänne ammatilliselle puolelle. Se, että suoritetaanko kaikkia opintoja verkossa, on varmaan sellainen kyseenalaistava tekijä, mutta se verkko toimii siellä esimerkiksi ohjauksen välineenä. Tiettyjä kokonaisuuksia pystytään suorittamaan verkossa ja niin edespäin. Mutta tietysti se työtehtävien harjoittelu ja semmoinen, vaikka auton renkaiden vaihto, niin kyllä se parhaiten onnistuu sitten ihan siellä työelämässä työpaikoilla. Ja sitten tämä osaamisen osoittaminen ja arviointi, niin tässähän on se nyt, mikä oikeastaan on niin kuin kaikissa tutkinnoissa ja tutkinnon osissa nyt, eli opiskelijan täytyy osoittaa se oma osaamisensa näytöllä. Eli ihan oikeissa työtehtävissä osoitetaan se, että osaan tehdä nyt tämän auton renkaiden vaihdon ja mitkä on siinä ne työvaiheet, eli ihan
suunnitellaan se prosessi ja sitten tehdään käytännössä ja sen jälkeen sitten arvioidaan se, että miten siinä tilanteessa ollaan sitten onnistuttu. Meillä on tähän prosessikaavioon, te näette tuolla, siellä on katso video hakeutumisesta ja niin edespäin. Me ei nytten tämän aikataulun puitteissa, niin me ei lähdetä avaamaan niitä, mutta tästä jää tallenne ja sieltä meidän blogista pääsette sitten myös katsomaan ja siellä on linkitettynä myös noita videoita, niin käykää ihmeessä katsomatta, niitä on tehty hankkeissa ja niin edespäin, niin on varmasti sellaista, mistä saa lisää materiaalia. Mutta sitten mä heitän oikeastaan puheenvuoron Tuijalle, niin Tuija kertoo tuosta verkko-opetuksen prosessista. Joo, voi ottaa kysymykset ehkä sinne loppuunkin. Ja tosiaan niin tässä kun on ollut tämä 6 oppilaitosta ja sitten on opeteltu tämmöistä konkreettista yhteistyötä, ja tämä on nyt tämä verkko-opetuksen kehittäminen ollut kaikkien intressinä. Ja ollaan tietenkin sitten huomattu, että on oppilaitoksetkin on hyvin erilaisia ja vähän eri, mitäs mä sanoisin, eri vaiheissa tuon, kuinka paljon sitä verkko-opetusta on ja millaista se on. Ja niin meillekin kävi tässä, että on tehty tämmöinen nyt prosessimalli tähän verkko-opetukseen, että aloittaa ihan sitä määrittelystä. Oppilaitoksen sisälläkään ei välttämättä puhuta samasta asiasta, kun puhutaan verkko-opetuksesta tai verkkokurssista. Sen takia on tärkeää ensistään sopia, että mitä me tarkoitetaan, kun me puhutaan verkko-opetuksella tai verkkokurssilla. Ja jos lähdetään sitten tekemään, opettamaan, ohjaamaan verkossa, niin onko se, mikä on se laajuus sillä, mitä ollaan tekemässä. Ja onko se sitten semmoinen kokonaan verkossa tehtävä vai onko se tämmöinen hybridimalli, että on osa verkossa, osa lähellä. Vai onko se sitten ihan vaikka materiaalipankki, sitäkään ei pidä väheksyä, että vaikka se kuulostaa, että okei, siellä on materiaali, käy tekemässä ja tenti. Sehän vastaa niin kuin ennen aikaa, ota kirja ja lue ja tenti. Et sekin pitää vaan niin kuin miettiä, että mistä puhuu, kun ollaan puhumassa. Ja sitten tietenkin nämä, että onko se semmoinen itsenäisesti tehtävä kurssi, vai onko siellä ryhmä, ryhmän tuki. Ja se vaikuttaa sitten siihen ohjauksen määrään ja ohjauksen laatuun. Kaikki tämmöiset kysymykset. Ja sitten kun on lähdetty suunnittelemaan, niin totta kai siellä suunnittelusta alkaen, ehkä jo määrittelyssäkin, mutta ensin on sanottu, mitä tehdään, ja sitten, että miten me laitetaan kasaan, niin mä sinne suunnitteluun ottaisin mukaan jo siinä vaiheessa semmoisen sen ohjauksellisen otteen. Ja se on oikeastaan tuo ohjauksellinen ote, joka sitten on semmoinen, mistä eniten opettajat kaipaa ja ohjaajat apua ja tukea. Et miten materiaalia on pilvin pimein, mutta miten mä laitan ne materiaalit sillä tavalla, että se tukee sen opiskelijan oppimista. Siellä täytyisi olla siellä verkossa tai siinä verkkomateriaalissa, verkkokurssilla, siihen sisään kirjoitettuna jo semmoinen selkeä polku tai askellus, missä on mukana ohjeet ja sisällöt ja tehtävät ja arvioinnit ja sitten se tuki koko ajan kurssin aikana. Ja sitten kun päästään toteutusvaiheeseen, niin siinä on sitten se materiaalivalinnat ja järjestämiset ja myöskin visualisointi, että olisi monimediasta materiaalia. Ja sitten tämä, totta kai kun se kurssi käydään, kun kurssi tehdään, että tehdäänkö se non-stop, on semmoinen, että voisi tehdä jokainen omassa aikataulussaan, tai sitten se voi olla aikataulutettu, ja sitten siellä voi olla tosiaan se ryhmäapuna, tai sitten opettaja pelkästään, mutta joku siellä pitää olla muukin, että se opiskelija, vaikka se opiskelee itsenäisesti, niin se opiskelija ei sitä jätetä yksin. Sitten siellä tietenkin on mietitään myöskin, että millainen se arviointi on ja minkälainen palaute opiskelijalle. Sitten loppuussa, mitä tässä nyt on arviointi, niin voisi sanoa myöskin, että palaute. Minkälaista palautetta saadaan sieltä kurssilta sekä opiskelijoilta että ohjaajilta. Ja sitten niin me ollaan tehty sillä tavalla, että tässä hankkeessa niin me ollaan tehty yhteistä verkko-opetusmateriaalia. Ja näitä materiaaleja, näissä käsikirjoittaminen on tosi tärkeä.
Niin mulla on tuossa vaan semmoinen vilautan, että käsikirjoitus tarkoittaa ihan jollekin jaetulle dokkarille tehtyä, että sitä pystyy muutkin kommentoimaan, niin ihan kirjoitetaan kurssi. Ja sitten se kurssi, käsikirjoitus, se ei tarvitse olla, että se kaikki materiaali kirjoitetaan itse, mutta ne, just ne ohjeistukset ja mitä mediaa ja muuta käyttää. Ja sitten ne voidaan viedä se sama materiaali erilaisiin ympäristöihin. Tässä on nyt muikkuoppimisympäristössä taide ja luova ilmaisu ja sitten täällä on Moodlessa sama kurssi. Ja meillä on nyt sitten sen verran tuosta ammattihankkeen blogia mainostan, että se on tällä hetkellä kuitenkin 2 vuoden aikana ja 6 oppilaitoksen voimin niin kertynyt aikamoinen määrä materiaalia, josta hankkeen julkaisusta löytyy kaikki nämä erilaisien oppiaineiden ja kurssien ja opintokokonaisuuksien. Siellä on taide ja luova ilmaisu, opiskelu, urasuunnittelu, kestävää kehitystä, puheviestintää, kirjallista viestintää. Siellä on käsikirjoitukset valmiina ja mallia, miltä ne näyttää ympäristöissä. Ja sitten sen lisäksi meillä on siellä julkaisussa hirveän paljon sisällön tuotantoon ja välineisiin liittyvää materiaalia ja ohjeita ja ohjausta. Ja sitten siellä hankkeen verkko-opetuksen materiaaleissa on sitten nämä itse materiaalit, mitä sitten voi ihan suoriltaan ottaa käyttöön. Nämä on kaikki tehty CC-lisenssointi sillä, että saa nimeä muokkaa kansainvälinen, että voi ottaa käyttöön ja tehdä suurin piirtein mitä vaan, kunhan sitten muistaa ilmoittaa sen tekijän ja sitten julkaisee samalla ehdolla eteenpäin. Tämän verran tästä verkkoperästä tällä kertaa. Hyvä. Hei, kiitoksia. Ja oli enemmän kuin täsmällisiä aikataulussa. Tosi mielenkiintoista kuulla. Tuonne chattiin voi edelleen laittaa kysymyksiä, mutta jos mä nyt kysyn teiltä, että kun tämä uudistus on ollut nyt jokin aikaa siellä ammatillisella puolella, ja siitähän on monenlaista keskustelua ollut julkisuudessa, ja tietenkin resurssien leikkauksia ollut teillä myöskin, niin miltä se tällä hetkellä näyttää se tilanne? Eli onko uudistus lunastamassa niitä lupauksia pikkuhiljaa, minkä takia se aikanaan on tehty? Kyllä varmasti on lunastamassa lupauksiaan ja niin kuin sanoin tuossa, että vielä niin kuin kehittämistä on ja niiden kaikkien steppien löytämistä, mitä siellä on. Ja tietysti ajatellen ihan koko Suomen kenttää ja ajatellen siellä sitä työpaikalla tapahtuvaa oppimista, niin meillähän on hyvin alueelliset erot siellä. Eli vaaditaan erittäin paljon sitä yhteistyötä niin kuin yritysmaailmakenttien kanssa ja suunnittelua niin kuin etukäteen siitä, että millä tavalla sitä osaamista kerrytetään ja mihin aikaan vuodesta ja näin edespäin. Mutta sanotaan, että työelämäkin on herännyt entistä enemmän tähän mukaan, että meille tulee oikeastaan päivittäin kyselyjä siitä, että että miten opiskelijoiden kanssa niin kun pystytään erilaisia projekteja lähteä viemään, eli ruvetaan näyttämään sitä, että se aidosti siellä työelämässä tapahtuva oppiminen niin kun poikii niitä osaajia sitten niin kuin myös työelämän kentälle ja pystytään kouluttamaan sellaisia henkilöitä, joilla on sitten töitä myös, ettei kouluteta sellaisiin tehtäviin, mitkä sitten todetaan 5 vuoden päästä, että nyt nämä on siirtynyt jonkun robotiikan takia toisaalle. Just. Tuossa oli näitä digitaalisia oppimisympäristöjä, mitä Tuija kertoi, niin minkälainen se tilanne tällä hetkellä siellä on, että onko te olette paljon tehneet hyvää työtä siellä, mutta mites nyt kun projekti loppuu, niin miten se jatko tapahtuu sitten? Onko teillä jo askelmerkit selvillä vuodenvaihteen jälkeen? Varmaan sillä tavalla on noilla oppilaitoksilla selkeytynyt, että siellä on kuitenkin iso kasa, ja se on henkilöstö ollut koulutettavana myöskin, niin siellä on ollut tosi paljon kiinnostuneita. Ja minulla on semmoinen kutine ja tunne, että ainakin näillä isoilla ammatillisilla oppilaitoksilla alkaa olla vaikka kaikki yhteisen tutkinnon osat ja osa ammatillisistakin niin verkkokursseina, mutta se kurssien yhtenäisyys ja laatu ja sitten se ohjauksen laatu ja onko sillä ohjausta vai eikö ole ohjausta, niin siinä on vielä pitkä matka tekemistä. Tarkoittaa ihan sitä, että se opiskelija oikeasti saa tukea myös verkossa ja että se opiskelija saa tehtyä sen opintokokonaisuuden. Et vielä on varmaan paljon sellaisia, että aloittaa, mutta sitten se ei vaan suju
eikä se yksin sujukkaan. Kyllä se tarvitsee sen ohjauksen ja sitä ei aina kaikki oppilaitosjohtokaan ymmärrä, että se vaatii ihan samalla lailla aikaa. Ohjastapa sen sitten verkossa tai lähellä. Hyvä. No joo, toi oli kyllä hyvin sanottu, koska se tilannehan on sama myös oikeastaan melkein oppilaitoksessa. Samahan se täällä yliopistollakin on yhtä lailla, että tarvitaan sitä tukea ja ohjausta. Että aika harva kykenee ihan itsenäisesti asioita tekemään, vaan kyllä pitää olla niin kuin sitä rakennettua sitä erilaista vuorovaikutusta ja tukea siinä ympärillä. Hei, kiitoksia teille kummallekin. Erinomainen esitys. Tässä taas sivistyi itsekin hyvin paljon ja toivotaan, että syntyy entistä ehompia sekä digitaalisia oppimisympäristöjä sinne ammatilliselle puolelle, että erilaisia tukia ja ohjaustoimenpiteitä ja sitä kautta sitten hyviä ammattilaisia sinne Etelä-Savoon ja myöskin muualle Suomeen. Kiitos, Kiitos jatketaan tästä kaikille. eteenpäin. Kiitos teille.